Johdatus Amerikan vallankumoukseen kirjoittanut Eva Larsson. Hei! Olen Helmi ja tänään aion kertoa teille muutaman asian Amerikan vallankumouksesta. Vuonna 1775 Amerikan 13 siirtokuntaa päättivät, etteivät ne enää halunneet olla Britannian vallan alla. Tästä päätöksestä alkoi massiivinen 8 vuotta kestänyt taistelu, joka tunnetaan nimellä Amerikan vallankumous. Se ei ollut pelkkä taistelu, vaan liike vapauden ja oikeudenmukaisuuden puolesta. George Washingtonin, Thomas Jeffersonin ja Paul Reveren kaltaiset avainhenkilöt olivat eturintamassa. Haluatko sukeltaa tähän Amerikan historian mullistavaan ajanjaksoon? Tutustutaan yhdessä Amerikan vallankumoukseen. Amerikan vallankumouksen taustalla oli syvään juurtunut erimielisyys Amerikan brittiläisten uudisasukkaiden ja Ison-Britannian hallitsijoiden välillä. Vuoteen 1775 mennessä Englannin ja sen amerikkalaisten siirtokuntien välit olivat kireät, mikä johtui pääasiassa verotuksesta ilman edustusta. Kuvittele, että maksat veroja, mutta sinulla ei ole sananvaltaa siihen, miten niitä käytetään, juuri näin kävi siirtokuntalaisille. Tämä epäoikeudenmukaisuus johti laajoihin protesteihin ja lopulta täysimittaiseen kapinaan Britanniaa vastaan. Monet rohkeat ihmiset ottivat kantaa tänä aikana. George Washingtonista tuli mannerarmeijan ylipäällikkö, ja hän johti joukkoja koko konfliktin ajan. Thomas Jefferson kirjoitti itsenäisyysjulistuksen, uraauurtavan asiakirjan, jossa ilmoitettiin Amerikan päätöksestä erota Britanniasta 4. heinäkuuta 1776. Ja kuka voisi unohtaa Paul Reveren? Hänen legendaarinen keskiyön ratsastuksensa Bostonin halki huutaen "Britit ovat tulossa" muistetaan vielä nykyäänkin. Yksi vallankumouksen ratkaisevista hetkistä oli Saratogan taistelu vuonna 1777. Tämä voitto oli käänteentekevä, sillä se osoitti, että Amerikan rohkeat kapinaaliset pystyivät voittamaan yhden Euroopan mahtavimmista armeijoista. Tämä voitto sai muut kansakunnat tukemaan Amerikkaa brittiläisiä vastaan, ja tämä tuki huipentui Amerikan merkittävään voittoon Yorktownissa vuonna 1781. Amerikan vallankumous ei ollut vain amerikkalainen asia, vaan se oli virstanpylväs maailmanlaajuiselle demokratialle. Tämä rohkea vastarinta epäoikeudenmukaista hallintoa vastaan ja pyrkimys edustukseen loivat pohjan demokraattisten arvojen leviämiselle maailmanlaajuisesti. Ja siinä se on. Toivottavasti nautitte lyhyestä esittelystäni Amerikan vallankumouksesta. Minulla oli varmasti hauskaa koota se teille. Nähdään ensi kerralla.